Onpa kiva mennä täällä maastossa tällä pölyhuiskalla. Pölyhuiska, ei! Pölyhuiska, mä en jaksa juosta sun perässä täällä. Apua, tulkaa auttamaan. Oliks toi pölyhuiska? Sä et oo pölyhuiska, mutta sulla on jalka ihan siellä kiven alla. Apua. Niin mä sain sen pois. Nyt mä vien sut tallille. Näeks mä oikein? Onks tuo pölyhuiska? Auta mua! Oikeesti. Mä voin käydä kattoo missä se on. Pölyhuiska! Moikka! Mulla on nyt 2 uutta hepolia ja muistakaa tilata